Hei vaan taas kaikille törttöille kerran uuden pelailun pelin pariin, ja tänään on vuorossa Mario Tennis Aces. Ja tämähän on nyt, tää ei oo se, totta kai tää ei oo vielä julkaistu tää peli, mutta nyt on meneillään juurikin se, no tätä videota nauhoittaisi siis, on menossa tää demo-tornamentti, joten mä niinku halusin päästä kokeilemaan tää peliä. Mä pelasin muutama matsi silleen, että mä pelasin sen how to play, eli mitenkä tässä pelaat, joten mä voisin periaatteessa tehdä silleen, meneekö suoraan online tornamenttiin? Mitä paha siinä voi tapahtua? Paitsi että kaikki muut on parempi kuin minä. Eri asia, onko tää nyt enää päällä tää turnaus. If you participate, your game starts, whatever. Okay, let's go. Mikä on simple class? In simple match, energy is not used and place compete using order. Mennään suoraan standardiin. Mä haluan niinku käyttää ne. Ja mä otan mun, mä huomasin, että mä halusin Peachia tosi paljon pelata, mutta mä rakastuin Yoshiin, kun mä kokeilin muutaman matsin sille itekseni, niin tää Yoshi oli minusta paljon parempi. Herra jumala, tässä on paljon tyyppejä. Oh boy! Mitähän tässä tulee oikeesti tapahtumaan? Mä varmaan häviän ekan matsin, ja sen jälkeen mä varmaan vaan luovutan. Menen itkemään nurkkaan. Ja tai sitten mä niinku, jos mä en löyvä niinku vastusta, niin mä menen itkemään nurkkaan vieläkin. Mä löyvettiin Jibril! Kyllä Jibril, let's go! Toivottavasti tässä on lagia, koska se olisi aika paha. Koska mä oon vähän lukenut, että tässä tosissaan joillakin on ollut lagia tässä niinku turnauksessa. Eli toivottavasti mulla nyt ei tuu sitä, koska jos on lagi, se ei olekaan auttaa pelaamista. Mutta vittu, tää peli näyttää muuten hyvälle, tiesitkö? Oh, tässä on pieni. Tässä on pieni vittu lagi. Ei herra jestas. Mun niinku liike on silleen, että mä nyt stickiä. Niinku mun stikki, se on niinku, onko se melkein full sekunti ennen kuin mä liikun. Herra Jeesus. Okei, no niin hyvä, okei, meillä on hyvä tahti. Okei, cool. Hyvä Jibril. Onneksi nähtävästi säkään tässä on pelata tätä kuin minäkään. Alright, here we go, let's go, let's go. Oh, oh, oh. Alright. Mä voitin. Jei. Jei! Mä voitin! Sure, challengeitaan toinen opponentti. Miten musta tuntuu, että toi Jibril vaan päätti lähteä. Tai sitten sillä ei oikeesti ollut oikeesti mitä siinä niin näkyy se niin sen se yhteysvoima, niin sillä ei ollut mitään. Joten musta tuntuu, että toi oli vähän niinku epäreilua sitä myöten. Oh, okei, okay. Agnes. Okei, sillä on sentään 4 baaria yhteys, joten nyt ei pitäisi olla lagia. Toivottavasti. Koska siis oli niinku melkein full niinku se oli melkein sekunti, kun mulla niinku liikkuu hahmo ennen kuin mä painoin mitään. Okei, okay, Yoshi. Oo, oh, nyt ei ole lagia, nyt ei ole lagia. Yes, here we go. Okei, okay, sä yrittää, oh god damn it. Okei, okay, Agnes, sä ilmiselvästi tiedät, mitä sä teet. Tää on vähän niinku mun ensimmäisen kunnon se matseja. Yes, alright, alright, alright. Wow, god damn it, se sai mut. Tässä näkee sitten, että mä oon niinku huono tässä pelissä. Okei, okay, whatever. Uah! Yes, juokse sinne! Mä luin sun ajatukset, Agnes. Mä näin sun jutun lävitse. Okei. Okay. Oh god. Okei. Okay. Yes! Uah! Oh god, really? Sä käytit tota? Ota siinä! Boom! Ja toi oli semmonen niinku, ei ollut spesiaalishotti, mutta se oli niinku melkein spesiaalishotti. Niinku se oli niinku, oh god! Nyt arvio ihan väärin minne se meni. Niin toi oli semmonen spesiaalishotti, mikä sulla, kun sulla näkyy tuossa sun hahmo ympärillä, tommonen spesiaalimittari. Niin se tarkoittaa sitä. Okei. Okay. Oh god, miksi mä käytin ton? Ja sä pystyt oikeeta tattia. Niin, come on, kamera, koitahan tarkistaa. Tarkentaa. Sä voit oikeita tattia painamaan, että sä pystyt semmoset todella haasteelliset lyönnit lyömään takaisin. Oh god damn it! Shit, mun ei pitäisi lähteä liikkumaan, mun pitäisi yrittää arvioida enemminkin toi niinku toi liikkeet tuolla vastustajalla. Koska nyt sitten bujakasa! Häh! Okei, okay, se yrittää kerätä täysen mittari itelle. Okei. Okay. Yes! Body shot! Osuin suoraan sun pienenne nukkaan. Oota jännä, oota jännä. Outa jännä. Okei, se heti käytti ton. Se oli aika arvattavissa. Fuck! Tää oli ihan superhuono multa! Mitäs tossa tapahtui?
What the fuck? Okei, okay, fucking fine, come on. Okei, okay, nope. You will not get it. Okei, okay, se käytti taas ton. Oh god damn it, fuck me! Mä hävisin tosi pahasti! Mä olin ihan superhuono! Mut mulla ei sitä parempia servejä. Ja mulla oli enemmän energiaa sain. Fuck me, mä en mun pitäis... Oho, sillä on paljon pointteja Agnes. Agnes on pelannut vähän enemmän tätä. Mutta näin, näin Sami hävisi. Näin Sami hävisi ensimmäisen menun. Se oli nopea turnaus. Kokeillaan uudestaan. Otetaan vanha kunnon Mario. Mario on semmonen hyvä perus. Mun Yoshi petti mut ilmiselvästikin, joten... Se ei ole oikein hyvä. Se ei ole oikein hyvä, että mun rakas Yoshi petti mut, mutta... Niinku näette, niinku mä en oo todellakaan niinku pelannut kuin muutaman matsin aikaisemmin. Alright, Toad? Mä en sähdä mun vitja systeemissä Toadia. Miten sulla voi olla Toad? Hei, mitä bullshit tää? Onks tää... Nyt on suosii tätä pelaajaa. Kattokaa nyt sen kylmä naama vitja. Alright, alright. Yes, here we go. Hurja! Hurja! Fuck me! Toi on kyllä tosi hyvä taktiikka, että toi niinku toimii, mutta mun pitäisi olla valmistautunut tohon ennemminkin. Okei. Oh god, fuck me! Miks mä tein tommosia tyhmiä virhe? Mä annan tolle liian helppoja shotteja! Mä annan tolle aivan liian helppoja shotteja! Okei. What the? Mä oon superhuono! Fuck me! Alright. Jep! Ota siitä! Sait vähän omaa vitjelääkettä aikaan. Mä opin tyyli 3 pointin jälkeen, että mikä sun pelitaktiikka on. Ei se... Jep, se löi tonne. Okei, se rupes vähän pelaamaan niinku lähitaktiikkaa. Alright. Ai! Mä tein liian vähän... Fuck me! Se oli mun chanssi olla hyvä! Se oli mun chanssi! Mutta mun chanssi meni pieleen heti saman tien. Okei, Toadi ilmiselvästi yritti vähän niinku olla vähän niinku ovela. Okei. Mä pelaan kauka. Tää on mun kaukatappelua. Hiä! Okei. Yeah, ota siitä! Okei. Mä alan handlaa tän taktiikkaa. Tää taktiikka on aika itsestään selvä. Okei. Hiä! Fuck me! Okei, sillä on sen superi. Okei, se käytti superi, mä arvasin ton. Mä pystyn blokkaamaan. I can do this. Yeah, ota siitä! Fuck you, Toad! Fuck you, Toad! Sä et saa mua! Sä et saada sun spesiaalisottia lävitte. Se ei oo varma voitto. Niinku näette, te pystytte blokkaa sen kumminkin. Mutta se ei oo varma voitto. Se sai sen. What? Mä painan väärää nappia, fuck me! Mitä mä oon idiotti? Yeah! Ota siitä, Toadi. Okei. Mä pystytään. Uskokaa muhun. Te saatte luvan uskoa muhun. Jes, sä et yllä! Sä oot liian lyhyt! Sulla on töppijalat, sä et pysty mihinkään, Toad! You can do shit! Oh shit! Se oli yllättävä. No niin, Harvester! Mä olin vähän heikkona aikaisemmin, mutta nyt! Sami ei ole enää heikko! Sami on vahva! Ja voitokas! Yes! Me pystytään tähän. No niin, heitähän se pallo. Jep! Oh, Jesus! Boom! What?! Se oli out! Sori, mä kehuin itteni vähän liian aikaisin. Okei, se tietää mun taktiikan. Au! Oh no, se saa mua kiinni. No, tää ei oo hyvä. Okei, sillä ei oo yhtään sen spesiaalia, joka on tosi hyvä mua. Oh! Se arvioi väärin. Alright, nyt on Chase Kortin aika. Come on, Mario poika.
Meidän sinun toi kaljamahan me voitetaan tää. Boom! Yes! Toi ei nähtävästi osaa hirveen hyvin käyttää sitä sen niinku tota... Service ei so good, so good! Double service ace! Here we go. Service ace voitto! Yeah boy! Woo! Ota siitä tuo Harvester! Harvesterilla oli hirveesti pointteja, Jesus! Se oli parempi kuin se mun edellinen, tai niinku pointeilla enempi, mutta sehän tarkoittaa sitä, että se olisi voinut esimerkiksi haastaa niinku niitä CPU-pelaajia, koska CPU-pelaajien voit sä saat kumminkin 10 pistettä aina, niin se on voinut niinku harjoittaa sitä. Okei. Here we go, Mario vastaan Mario. Come on Akram, me pystytään tähän. Mä toivon, että sun internetyhteys on hyvä, koska jos se ei oo, niin sit me ollaan ihan kusessa. Ja siis mä kaipaan tätä. Kamekupeen tämä niin kun Mario Tennis on edelleenkin minun mielestä yhtiä parhaimpia tennispelejä ikinä. Voittaa Mario... Oh, jeez, heti aloitti tolla. Okei. Au! Fuck me! Se käytti charge shotin. Ouch! Niin Nope, sä et voi käyttää tätä aina, dude. Sä pystyt vaan, siinä on tietty raja, mitä sä voit käyttää sitä. Hop. Okei, se yrittää ilmeisesti charge shotata hirveesti. Oh, fuck me! Ei, mä iskin ulos! Mä olin liian äkäinen, mä olin liian nopee. Mä yritän olla liian äkäinen tossa, et se ei niinku pystyis hirveesti reagoimaan. Mä oon idiootti, okei. Oh, Jesus, vittu toi charge on. Työ, sattu! Okei, tää Akram ilmeisesti tietää vähän se, mitä se tekee. Okei, it's fine. Me pystytään. Mä oon tehnyt tyhmiä virheitä koko ajan. Okei. Joo, se osaa käyttää tota. Jep. Käyttää hirveesti charge shotteja, joka on nähtävästi aika hyvä taktiikka. Jep, se ei osunut, sä olit liian lähellä. Tiedätkö, mä oon vähän liian mukana tässä pelissä. Okei, mun ois pitänyt iskeä. Okei, se yrittää tehdä tollasia. Jep, se yrittää ilmiselvästi niinku heikontaa mua. Mut sä heikennet itseäsi tolla. Okei. Come on, mä iskin liian myöhään ton mun spessuiskun. Fuck. Okei. Ei mitään. Mä hävisin ekan matsi tossa aikaisemminkin, mutta mä nousin sieltä. Mä olin hyvä nousemaan. What the fuck? Näittekö mikä laki tossa oli? Siis näitte ton lagin? Siis oh god, tässä tulee ihan hirveä lagi nyt. Oh god. Oh god, mikä lagi! What the fuck is happening? Ei mulla mikään pitäisi nyt viedä mun niinku nettiä. Tai mä en tiedä, johtuuko se opponentista tai musta. Okei. Oh god. Okei, mun on pakko pelata vittu tämmöisellä hirveellä lagipiikillä. Herra jestas, okei, come on. Jos se on mun netti, niin mitä sä niinku come on netti, yritä edes! Okei, silloin se spesiaali. Ei mitään, mulla on lähes täys baari tota, mä pystyn sen suojaan. Okei, come on. Shit! Fuck me. Okei, nyt se näköjään parani vähän sen. Okei, tuo osa käyttää tota kyllä. What the fuck?! Akramilla oli tosi hyvä taktiikka. Mä annan sille pointti. Se oli sille tosi yksinkertainen ja helppo taktiikka. Sille, että se niinku se... Ei, se oli vaan parempi. Herran jumala sen pisteet. Damn! Okei, näköjään mä ikinä pääse tässä niinku missään vaiheessa ylöspäin. Kyllä mä haluan ensin kerran päästä finaaliin, thanks. Okei, startikaa, let's go. Okei, mä otan Yoshin, mä osaan mun Yoshi-kaveri. Yoshi vois olla hyvä. Mä nyt luotan Yoshiin, se äskenen oli vaan harjoittelu.
niinku aina kaikki. Heti kun sä häviät, sä oot silleen, joo, se oli lagi, se oli tota... Se oli tota lagi, se oli mun hius naamassa ja meillä on Josi vasta Josi. No niin, Andy, show me what you got. Here we go. Mä en sitä nyt kahta paljon Andylla oli edes niinku noita yhteyttä. Alright, okei. Oh Jesus, se aloitti äkäseen! Herra Jumala, lopeta! Helppo lukea välillä noita. Noi on niinku aika helppoja lukea välillä noi iskut. Okei, täällä on ihan hirveä tahti. Herra jestas. Okei. Nope, et kerke. Ota sitä, Andy. Okei, nyt se ei enää niin tehokkaasti. Oh, se istikin trickshotin. Nice. Brr-brau. Mä oon Josi, bitch! What? Mä olin tossa liian myöhässä tossa, fuck me! Jou, mä oon Josi. Se laittoi hirveen hitaan, herran jestas. Okei. Okay. Ei mitä? Mä olin taas liian hidas! Vittu, mun reaktioaika on ihan superhuono. Jou, mä oon Josi! Wow. Ei, se oli ulkona! Vittu, mä oon huono tähtää tota niinku paineen alla. Fuck me! Okei, ja mulla sille ei oo kylläkään yhtään tota se tota superjuttu, joka on tosi hyvä. Yes! Hämäsi sut! Tjus! Vähän niinku kakka, mutta ihan. Okei, se ei voi käyttää nää uudestaan tota. What? Miten se pystyy käyttää tota vielä? Shite! Okei, Josi, poika, me pystytään! Pari on paljon paremmin. Mikä tää sun ongelma nyt on, Josi? What the fuck? Okei. Boom! Oli pakko käyttää toi. Sille ei edelleenkään oo itellä yhtään tota juttua. Yes! Se käytti väärin tuon sen munajutun. Eli toisella se munasi asian. Mikä vitsi. Yes, se käytti taas! Ne luottaa liikaa tohon trikkishottiin, tai tohon niinku, että se pystyy tolla tavalla tekemään niinku pelastamaan. Okei, come on. Nope. Oli huono heittää. Yeah! Huijasin! Yeah! Nice. Joo, vaan itelles! Mä oon Josi, bitch! Mä oon ainoa aika Josi! Sä oot ihan huijari! Oh, fuck me. Se käyttää kyllä spesiaalissa aika vahvasti tuohon. Toi ilmiselvästi on nähnyt, että toi on sen taktiikka pelata. Mä yritän säästää se mun trikkishotteihin toi mun juttu. Oh, nice! Jep. Helppo oli lukea toi sun lyönti. Andy, sun pitää olla vähän pomppuna nytten. Pomppuna? Mä en tiedä mitä toi tarkoitti. Oh god, mitä lucky piikki. Yes! Wow! Woo! Ota siitä, Andy! Katsotaan, mikä saa nyt pisteet oli. Nice. Okei, Andillakin oli paljon pisteitä. Damn. Meidän voittaja, meidän jumala on saapunut. Se on Luigi. Mitä, mä haluan vaihtaa Valuikin. Saanko mä vaihtaa kesken turnauksen? Mä haluan vaihtaa Valuikin. Okei, challenge another opponent. Here we go. Kuka tulee vastaan? Boredom. Toad. Sillä on hyvä yhteys, joka on hyvä aina nähdä. Alright. Mä oon niin ready. Mä pelasin tää muuten Pro Controllerilla, mutta kun mun Pro Controllerista on loppunut akku. Woo! Got it! No niin, se saakeli vittu jos sienipää. Sä et pysty mihinkään, sä olet huono. You suck, monkey fucks! Yes, body shot! Tossa niinku näette, että mä käytän tota vähän harvemmin, koska se vie sun tota spesiaalimittaria, niin se on minusta vähän huono. Yes! Mä näin, että se rupes liikkumaan vasemmalle, tai se epäili sitä. Joten nyt jos mä teen näin... Yeah! Mä luin sua kuin avointa kirjaa, Toad. Nice. Näytä mitä sä pystyt.
mitä tää peli glitsailee, tai muuta mun nauhoitus glitsailee. Elä nyt please sano, että tää nauhoitus meni pieleen. Yes! Alright. Okei, se yleensä heti lähtee tonne toiseen suuntaan, mitä niinkun... What the fuck? Miks mun spesiaali ei lähtenyt? Mulla ei varmaan tarpeeksi tota mun virta ollut. Fuck me. Niin se lähtee saman tien, se yrittää epäillä, että mä lyön tonne aina tonne samaan suuntaan. Niinku se minnekään hän liikkuu, mutta se ei tiedätkö Toad, se toi sun taktiikka, mikä mä oon paras. Koska mä luen sua, mä luen sun ajatukset. Okei, se alkaa ottamaan huomiota. Tajua. Se alkaa tajuta. Yeah! Tää on varmaan tosi... Mä vitjaan ihan kuin oikeassa tennismatsissa. Oh no! Yes! Oh, vitja, siellä oli vielä virta. Nyt sulla ei ollut virta. Sulla oli vielä virta! Fuck me! Boom! Yes! Come on. Yes. Okei. Okay. No! Why? Mä olin idiotti. Mä olin liian täynnä itseäni. Come on. Okei, okay, se joutui käyttää heti ton. Se on jo hyvä. Miten sä olit korkeita? Mä vihaan tommosia. Miks sä heitit tommosia korkeita? I hate you! I hate you. Mä löin suoraan keskelle, koska mä arvasin, että se pystyy vetämään tohon. Toinen voitto. Yes. Oh. Boredom, sulla oli hyvä matsi. Sulla oli hyvä yritys. I like it. Okei. Tässä tulee kuuma. Mutta mä teen tässä vaiheessa nyt jättää tämän videon tähän ja me lähdetään suoraan eteenpäin seuraavassa videossa tähän. Jätetään me pienen cliffhangerin. Tää peli on ihan superhauska. Mä olin vähän epäillen, koska se edellinen tennispeli oli semmonen hirveen... Se tuntuu vaan niinku täysin kartongista tehty, ei mitään Nintendo Laboa vastaan, mutta se tuntuu jotenkin sille vaan nopeille yrittävät käskräpätä sitä niinku Mario Tennis-sarjaa, mutta tää tuntuu oikeelle Mario Tennis-pelille. Niinku just se oikea jatko, mikä oli sille Kamekope Mario Tennis-pelille. Mä oon niin super pump for this, mutta anyway, kiitoksella kerran kun mun kone toivossa tyksitte, jos tyksitte, parkaatte korrupta tätä alapuolta, arvostan todella sen teette, ja muistakaa se oikein kauneen, nähdään taas ensi kerralla, ja se on moi!